Millaisen? Sellaisen kerrostalon. Mä oon aina haaveillut, että mä pääsen asua kerrostalossa. Niin mäkin. No sä voit tulla meille käymään. Ja sit katso minkälainen se on. No, ihan hauskaa joo se olis. Kerkeet sä? Mut mä en edes tiedä missä me asutaan nyt. Okei. Niin, no. Ei tehdä tässä sitten mitään. Istutaanko me tässä vaan? Joo. On siinäkin järkyä. Miksi me tähän tultiin? Tässä on kivempi paikka. Mitä? Iskä? Niin? Missä me nyt asutaan? Me kuule asutaan naapurissa. Naapurissa? Naapurissa. Lähdemme sinne. No tuota pikaa. Mitä? Mä tarvitsen oman huoneen. Totta kai kulta sinä saat oman huoneen. Totta kai. Oh my god. Aitken. Älä nyt itke kulta pieni. Heivasin sinun kaikki tavarasikin tänne. Mitä? Oikeestiko? Joo. Mitäs te teette? Istutaan vaan. Saaks mäkin liittyä seuraan? Henkuus. Tuutko nyt? Kuka toi? Mä. Ne istutaan tässä vaan. Okei, no sit mäkin istun. Mä tipuin taas. Mä en kestä enempää, mä lähen. Mennään kattoo nyt sitä uutta asuntoa. Okei.